tippuu päivä, kun Mäkelän perheessä tapahtui kauhea onnettomuus. Isä Samuli jäi parvekkeelle. Ja niin, traaginen onnettomuus oli tapahtunut. Mutta onneksi naapurin mummo kuuli. Mummo päätti tehdä heti valituksen. Mitä hän tuo naapurissa kuopioon, kun kuuluu? Halo? Kutsu tuli hälytyskeskukseen. Kello 4:50. Joo. Ehkä. Katsotaan nyt, jos jaksaa. Ja jäänyt parvekkeelle. Avaa ovi. Ja ei auki. Koita paremmin. Poliisi saapui 3 tunnin kuluttua rikospaikalla. Ui! Mitäs te olette? Täältä tarvittiin kättä pitempään. Ei vaan alakerras. Alakerras. Poliisi tuli mummon kanssa alakertaan katsomaan, miten voisivat auttaa. Poliisi tulee huoneeseen mummon kanssa. Moment. Ei mulla ole lounastauko kohta. 20 sekuntia myöhemmin. Oh, dinner time. Oh. 2 viikkoa myöhemmin mummo tajusi kääntää avainta. Mutta mummo oli sanonut oven auki, mutta voi ei, Samuli ei voitu enää pelastaa. Hän oli jäätynyt. Miltä tuntuu olla sankari pelastaessa sitä Samuli? No, onhan niitä hyviä tekijöitä listalla, niin ei sen yhden takia viittinyt kyllä jättää ruokataukoa väliin kyllä. Kato, oli vähän nälkä. Yläkerran mummo kuoli 2 viikkoa myöhemmin nälkään, koska tuo ilkeä komissaari oli syönyt ruuat jääkaapista. Se on niin mukavaa. No, miltä sinusta nyt tuntuu, Sillie? Voisi ehkä kaikki ruuat. No, niin hyvältä. Halo? Etä numero? Joo. Hei. Mutsissa. Niin. Hei, siellä oli hätäpuhelu. Ja vitut. En mä oo kenenkään äiti. Ei, auttakaa. Ei. Löi luurin korva. Mitä palvelua tää nykyään? Kyllä se on vaikin kuoli. Enka. Zombietako? Niin, missä? Ja puistossa, niin. Yleensä me viihtyy siellä puistossa ihan hyvin. Joo. Ja mummon kättä. Varoitus soittaa zombieista. Tuli mummon kättä. Tasan 2:00 yöllä. Aurinkolaseeko? Joo. Joo. Ne maksaa sitten 100 kappaleen. Joo. Mä niin niistä zombieista, niin. Joo, ne on aika tyhmiä. Eikö se ole? Se on sunkin koira.
Poliisi saapuu paikalle. Ei, sä tulit! Kiitos! En mä oo mikään tuo! Missä se soittaja ja ne zombiet? Ja niin, poliisi pääsi eroon zombieista. Nyt on aika lähteä kotiin. Mutta sitten sattuikin niin ikävästi, että oli elokuva tekeillä. Ja ohjaajat tulivat valittamaan, kun hän oli tappanut heidän zombiensa. Mitä tuntuu hyvän työn tehtyä? Kivahan noita on tappaa tuossa ajankuluksi. Ja ajankuluksi? No niin, kun ei ollut muutakaan tekemistä. Menin pari sivullista, mutta... Mut eikö sun kuulisi olla poliisi ja auttaa jättämiä ihmisiä? En mä tiedä. Koulusta podcastiin ulos. Mitä sä sit täällä hälytyskeskuksessa teet? Pummin tänne itteni jotenkin. En mä tiedä itsekään, miten mä tänne pääsin. Aha. Mutta hei, onks sä se sihteerin sukulainen? Mä oon kato se, kun toi, joka vastaa puhelimeen, niin ne kaikki oli käytössä ne muut poliisit. Se laittoi mut tonne. Laittoi mut tappaa noita zombeita. Mut eikö sä oo poliisi? No Ohmi, että mieltä tultaa puhelinpelastaja. Mä oon tosi ylpeänä itsestäni, kun luuri kilahtaa, niin se on ku hengen pelastais. Onko? No. No eikö se sitten hengen pelastus oo? No useimmiten on. No montako sä oot pelastanut Ohmi? No ja mäkö pelastan? Niin. Niin. Minkä sä niitä on niin lukemattomia, että mä en enää muista. No, onko se kellekään tapahtunut mitään tapaturmaa tuona aikana, kun sä oot ollut? Ei voi olla. Ei siis, pois se minusta. No, mitäs toi sun nimi, kun se on vähän erikoinen? Ja on. Niin. No. Älä piiloudu! Määkö? Nii. Niin.
Jaa, nimikö? Niin. Sopiva nimi. Aha. No, ei siin muuta. Ei. Palataan taas pelastuksiin. Okei. Huomenna. Moi. Hälytyskeskukseen tulee hätääntynyt itsemurha soittaa. Aion tehdä itsari! Tee vaan. On taas yksi kusipää vähemmän. Ei vaan, pysy linjalla, sille tulee pian kameramies. Joo. Sä et anna oikein kuulla. Mä teen itsari. Kun ei oo enää missään mitään järkeä. Ei mikään hyödytä enää. Mikä ihmeen TV-mie? Älä nyt se voi. Tietenkin ne, jotka kuvaa filmejä. Splatter-filmejä. Oho. No, miksi sä yrität tappaa itse? Joo, ja sitten mun koira kuoli ja multa revittiin mun pikkuveli, repi kaikki mun lehteni ja hei, kuka se jätänen nyt tuli? Ai mitä veräläistä rullettiin? Ai jaa, veräläistä, okei. Okay. Hei, kuules, me keksittiin nyt barbecue. Täältä joku äijä tuli, se sanoi, että se on joku sun tuttu. Sano vaan, että mennään venäläistä rullettiin. Ja mulle kyllä sopii. Joo, mä pistän tuon luuri nyt tuon pöydälle, sä oot itse kunnon. En pistä poikki, mä jätän tuon luu. Okei. Okay. Älä ihan kiertoukoa. Hei. Hei, mä tiedän yhdenkin kaveri, joka selvis nipin napi. Kun yksi toinen sen ampui. Ja noin kameramiehet tulee ihan just. Otetaan nyt ihan pikku hetki. Mikä se oli? Mikä toi pamaus oli? Alo. Mä huijasin teitä. Mä sen ammuin. Alo. Joo, no, se varmaan apetti. No. Taas yks. Toinen päivä, kun Kallen isoveli oli saamassa tuolien valmiiksi, mutta sitten sattui traaginen onnettomuus. Ja tommosiahan sä et tee. Älä. No mä kun isken ton söpäleiks. Sori. Anteeksi. Yleinen hätäkeskus. Mitä? Lääsin poikki. Ei ollut paljon rahan näköistä. Hei, tulkaa nopeasti. Äkkiä. Mikä se osoite? Insinöörikattiin. Ei meillä ole yötä tässä tietokoneelta löydyä, niin voisitteko sä sanoa jonkun toisen asutteen? Ja pitäis välttämättä saada, kun koittaa niin si Nuuriin katu. No. Onko se P-llä vai R-llä? R. No. Rin. Ka. Kuule, meillä ei ole yhtään ambulanssia nyt vapaana, kun kaikki on tuo Suolijärvellä, kun siellä ammuttiin vähän vika ihmisiä, niin jos illalla tulis, niin voin mä itsekin lähteä, että mä tulin itse. Morjens. Hei, kaikki tulee olemaan ihan hyvin. Se tulee koko ambulanssi sieltä tuli. Ei, mä oon se, joka vastasi puhelimeen. Eikä ambulanssi ole vielä tullut. Miks? Ja eikö sä tullut tänne Insinöörin kadulle? Minne? Insinöörin kadulle. En mä kyllä tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Niin, ostatko tuota vessapaperia pyyhkiä tuolta seinään?
Mä menen kattoon tuolta, jos niitä ambulanssia olisi vapaana. Seinää heitetään toista vähän pois siitä. Ai. Syrjentää näin. Mä pyhin se seinä sieltä. Mä menen takas. Älä sen käteen, koska sillä ei ole mennä. Sillä seinä katsoi seinää. Iti tulee kohta. Eikö se lattia ole siistis? Siivotin tekstä jo. No ei yhtään ambulanssia ei ollut vapaana. Älä sä sinne tunne tähän. Kuiva paremmin. Miksi sä mitä tuli kädellä pitää nyt tehdä? No. Se pitää pistää tosta poikki, ettei sitä verta tule. Tosta poikki. Tuo se kirve. Siinä. Oli hyvä. Se kyynel päivä. Mä huitan se. On huoletin veli. Mä huitan se. Sun piti sitä kyynelpäähän, ei päähän. Nyt ei kuuleta päähän. Nyt ei ole kyllä enää mitään tekemistä. Jätetään se tonne ja mennään kahville. Ei sillä ole mitään tekemistä enää. No, hyvä yö. Oi, kun meni toinen. Sormi meni. Hei. Hei, herä. Miltä susta nyt tuntuu ensimmäisen tehtäväsi jälkeen? Hyvältä. Matkamuistokin tuli ekalta tehtävältä. Käsi. No mihinkäs se toinen on joutunut, se taukki? Jaa, taukki. Niin. Ohmien taukki, se lähti tonne lomalle. Se tulee ehkä ensi vuonna, se jaksa. Oliko se loma sun mielestä hyvin ansaittu? No kai se oli se. Joo, no. Miltä susta tuntuu nyt olla sankaripelastaja? Tää on ihan mukavaa, tarvitsee vaan vastailla puhelimia ja sitten lähettää kaikkea sinne paikalle. Joo. Mutta tää kone saisi olla vähän parempi, kun ei tätä löydy kaikkia kirjoja. Niin. Joo. No, täytyy toivoa joulupukilta parempaa konetta. Joo. No, mitäs sä, Pasi, täällä teet? Joo, mä teen nykyään sihteerihommia. No, miten sä tänne pääsit? No, pienellä sopimuksella. No, miltä susta tuntuu nyt, kun sä oot pelastaja? Pelastaja? Niin. No, kyllä se pojan menettäminen kyllä vähän riipas sydäntä, mutta ei oo ainakaan poikaa enää. Paljon rentoa. Mä voinkin. Mitä? Ei tarvitse tehdä ruokaa. Oikeastaan kun ajattelee, se on aika hassu. On teille sinne. Niin mä en. Sitäkö me lopumme? No, älä olla. Hei. Revosta.